Imma. Taitavaa. Tervistä käskyä taaksepäin. Taaksepäin. Käsi on liian eessä. Hyvä. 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 Hyvä tyttö. Noin. Noin. Hyvä. Hyvä. Käännöksen katto taaksepäin. Hyvä. Noin. Hyvä. Ja istumaan asti pylly yllällä. Nyt. Hyvä. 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 Hieno tyttö, valtava. Tein maahan menoi. Hyvä, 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 hyvä. Hyvä, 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 hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä. Noin. Hyvä. Sivu. Noin. Käännöksen taas käsi taaksepäin. Hyvä. Noin. Hyvä. Jaa. Noin. Hyvä. Yritä saada pylly vielä paremmin maahan. Noin. Hyvä tyttö. Ja. Ai, taitava. Taitava tyttö. Noin. Ei nyt käyttänyt pyllyä, pidä käsi taaksepäin. Noin. Hyvä. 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 Näet nousi. Oi, hyvä. Pikku väärää välillä, väärää välillä. Sivu. Ja pylly alas. Nyt hyvä. Hyvä, nyt ruppee kohta. Hyvä. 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 Taitava. Ai vittu, kun lentää nappulakki. Hyvä. Noin. Hyvä. Morek. Noin. Taitava poika. Ei kun tyttö.